Vaarilla on saari, se vaarin saari on. Martti Ahtisaari sai Nobel-palkinnon. Hyvä Martti! Ai vaareja, joita ei Nobel palkita, mutta meidän vaarilla Nobel-pysti on. No nyt ei ollut taas mitään järkeä tossa. Oli kyllä. Ei ollut mitään järkeä. Oli, joka sana resonoi. Ai vaareja. Niin ai heitä mitättömiä vaareja. Joita ei Nobel palkita. Niin ai heitä. Mutta meidän vaarilla Nobel-pysti on. Niin on meidän vaarilla. Onko sun vaaris Martti Ahtisaari? Ei ole kyllä. Noniin, eli teidän vaarilla ei ole Nobel-palkintoa. Jumalauta! Riimittelin itseni pussiin siinä kieltämättä. No niin teit. Ei ole Ahtisaaren sukua minä kyllä, se on myönnettävä. Sä olet niin sekaisin, että jos olisit vielä enemmän sekaisin, sä et olisi yhtään enempää sekaisin, koska toinen enempää ei voi olla sekaisin. Mutta ei laulun sanoja pidä ottaa kirjaimellisesti. Se on kyllä totta. Se on vähän vertauskuvallista tekstiä, vähän niin kuin Mauri Sariola, huumeissa. No saisse se oli kuitenkin. Vai kuka sen tietää, kuka näitä Sariolan tekstejä tekee? Voi olla hyvin hänen vaimonsa. Ihan sama. Tai vaimon ystävätär. Pöysti, menet ja tutkit, kuka on sanoittanut äsken kuulun kappaleen. Täh? Onko sen tehnyt se vaimo vai sen kaveri vai joku muu? Sun tekemältä se kuulosti. Ai kuulosti? Joo. Ai tunnistit minulle tyypillisen polveilevan drokeen? Tunnistin, että se oli sekavaa paskaa. Et hauku Mauri Sariolaa. En hauku Mauri Sariolaa, kun haukun sua. No minua saat haukkua. Sariolan puolesta otan haukut. Hieno kirjailija. Poliiseista kirjoitti osuvasti. Jaa, voit sä mennä pois mun huoneesta? Mulla on työt kesken. En, olen helvetin yksinäinen. No niin on minäkin, enkä mä silti tunge sun huoneeseen. No ollaan sitten yhdessä hetki. Rupatellaan. Turistaa. En turise sun kanssa. Et uskalla. Ei, en jaksa. Pelkäät älykkäitä naisia. Et sä ole nainen. Älykkäitä vahvoja naisia pelkäät. Nyt menet pois täältä. Mä en jaksa kuunnella sun juttuja, en sun lauluja, en mitään. En halua mennä yksin oman huoneeseen. Kaipaan juttu seuraa. En puhu sun kanssa enää mitään. Ei puhuta, lauletaan. Minä lauloin sinulle, laula sinä nyt minulle. En laula. Haha, ei ole biisiä sinulla. Mitä biisiä? Minä osaan tehdä biisejä. Äskenkin tein Sariola-henkisen biisin Vaarista ja Saaresta. Ihan saisee sun Ja biisi. otin Ahtisaaren mukaan ajakuvaksi. Itelläs ei ole mitään. No mä kyllä tehnyt Skeballa jotain. Et ole tehnyt Skepalla mitään, ei ole biisiä sinulla. Kyllä minäkin teen biisejä. Etkä tee biisejä. Teen, ne on vaan sulle liian vaikeita. Sä väärää ikäpolvea, et ymmärtää. Sekin kyttä. Mitä? Niitäkin kyttä, mutta ei silleen sisimmässäni oo. Laula nyt. Saat loppupäivän vapaata, jos laulat sen biisin. Saanko? Saat, anna palaa. Okei, mutta et sit naura. En naura. Tää on aika herkkä. Epäilemättä on herkkä. Tää on kaihoisa tutkielma minun Älä sukupuolella. puhu sitä auki. Pitää luottaa yleisöön. Okei. Tää on ruutspastissi. En tajunnut mitään. Aloita. I would give it all up for my woman. I would give it all up for my woman. I would give it all up for my woman. I would give it all up for my woman. I would give it all up for my woman. I would give it all up for my woman. I would give it all up for my woman. But my woman won't give it up for me. Ei pudonnut yhtään. On se vähän hanurista jo. Taiteesta ei voi kiistellä, mutta minun biisi oli parempi. Toisin kuin Pöystin biisi. Ei jää soimaan päässä. Ei ole Pöystin biisi hittiaineesta. Nyt menet siitä. Tää on mun huone. Nyt menet. Niin meni sais se biisi, nikkari Pöysti. Surkeita lauluja vääntää. Huhhuh, ei jää Pöystin biisi päähän. Apot kivitä tappot. Jumalauta, jäi päähän. I would give it up for the woman. I would give it up for the woman. I would give it up for the woman. I would give it up. Jumalauta.